Oletko koskaan joutunut miettimään, miten poistaa katolle kertyneet lumet? Karekaapparilla voit poistaa lumet nopeasti, kevyesti ja turvallisesti. Tässä se on. Karekaapparin runko on kestävää terästä ja alumiinia. Pyöreäksi muotoilut jalakset takaavat helpon liikkuvuuden ja suojaavat samalla kattorakenteita. Itse rullautuva muovi taas varmistaa lumen liukumisen alas kuin itsestään. Ja sitten vain hommiin. Ja näin helppoa se on. Kevyen ja ulottuvan varren ansiosta pitkäkin lape hoituu turvallisesti kaukana katon reunalta. Olitpa sitten kiinteistöalan ammattilainen, talonomistaja tai vaikka talkootyöläinen. Karekaapparin avulla lumen poisto sujuu kätevästi. Karekaappari säästää voimia, aikaa ja tekee lumen pudotuksesta helppoa ja turvallista. Ulottuvan varren ansiosta matalissa kohteissa karekaapparilla lumen pudotus onnistuu myös maasta käsin. Karekaappari kaappaa lumet katolta, ei miestä. Ota yhteyttä, niin kerromme lisää. Lassen Metalli.